Joo, mun nimi on Petteri Kolonen ja mä toimin tällä hetkellä Nanson luovana johtajana. Ja taustalta niin, mä oon muotoilija. Aloitin Nokiassa tuossa 1993 ihan tämmöisen projektimuotoilijana. Tein siellä paljon kännyköitä ja pääasiassa kännyköitä, jonkun verran tukiasemia, lisävarusteita ja tällaisia. Ja sitten siirryin erilaisten tiimien vetäjäksi sitten vuosikymmenen 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alussa. Ja 2007 menin Martelalle muotoilujohtajaksi. Siellä vastasin markkinoinnista ja mallistosta ja muotoilusta. Sitten tuossa vuosi sitten siirryin Nanson Gruppiin luovaksi johtajaksi. Siellä mulla on aika samanlaiset vastuut. Mulla on muotoilu, mallisto, markkinointi, brändi, tämän tyyppiset asiat niin kuin yhtenä pakettina. Joo, itse asiassa Nokia-aikana mä oikeastaan opin. Siellä sanotaan, että 90-luku oli tosi kovaa tämmöistä brändirakentamista. Ja itse asiassa se, että sulla on niin kuin tuotteet, mallisto ja sitten sulla on kaikki se viestintämarkkinointi niin kuin yhdessä paketissa, niin se on tosi olennaista. Että se firman mielikuva, brändi on tosi tiivis ja menee samaan suuntaan. Ja se on oikeastaan ollut siellä tausta-ajatuksena aina, että se oli Martelassa, miksi mä olin vastuulla sekä niin kuin viestintäbrändi että tuotteet, suunnittelu. Se on niin kuin sama filosofia siellä takana. Pitää olla mahdollisimman tiivis paketti ja mennä samaan suuntaan. Ja sama on nyt jatkunut tuolla Nansossa. Sä et voi kertoa tuotteella eri tarinaa kuin markkinoissa. Jos ottaa markkinoinnin terminä, niin mun mielestä mulla on ollut sellainen ajatus, että ikään kuin brändissä niin määritellään firman arvot ja se ydin ja se niin kuin, tietysti visiot ja se, mihin suuntaan ollaan menossa, sekä visuaalisesti että sanallisesti. Ja sitten markkinoinnissa käytännössä mun mielestä toteutetaan sitä. Se on vähän sama niin kuin mallistohallinnan puolella, että siellä tämmöisessä mallistohallinnassa, tuoteportfoliohallinnassa niin mietitään, että miten strategisesti mallistoa johdetaan ja sitten niin kuin tuotekehityksessä toteutetaan sitä. Musta markkinoilla mun ajattelussa aika samanlainen rooli. Että se on niin kuin brändi. Brändi on se ydin mulle ja sitten markkinointi on käytännössä sitä operatiivista toteuttamista. Kyllä Suomessa tämmöiset modernit firmat, jotka ehkä on niin kuin, lähtenyt vähän puhtaalta pöydältä, joku uudelta toimialalta joku uuden innovaation kanssa liikkeelle, niin on jotkut onnistunut tosi hyvin. Mutta ehkä vähemmän onnistumisia on semmoisessa perinteisessä firmassa, jolla on niin kuin perinteinen toimiala, joka on muuttunut, niin sitten oltaisiin pystytty nopeasti reagoimaan siihen toimialan muutokseen. Et siinä musta on niin kuin Suomessa paljon tehtävää, mutta kyllä tietysti nämä klassikoroviot ja kumppanit on onnistunut hienosti siinä, että ne on. Mutta ne on tosiaan lähtenyt aika niin kuin uudelle toimialalle silleen, missä ei ole ollut semmoisia vanhoja rasitteita. Myös se niin kuin johto on ollut hyvin niin kuin ajahermalla ja että siellä ei ollut semmoista niin kuin pitkää historiaa rasitteena. No jos mä mietin meidän toimialaa tai sitä, missä mä nyt olen muotipuolta tai vaatealaa, niin kyllä tämmöiset nopeasti kasvavat ruotsalaiset esimerkiksi toimii tosi hienosti siellä, että niillä on hirveän hienosti se niin kuin brändi kokonaisuus kasassa ja sekä se visuaalinen brändi että se niin kuin tavallaan liiketoimintasuunnitelma, mikä siihen liittyy. Ne on kaksi asiaa, se pitää olla se visuaalinen konsepti ja liiketoimintasuunnitelma, ne pitää olla niin kuin yksi paketti, joka menee samaan suuntaan. Että sieltä nyt löytyy monta esimerkkiä, jos nyt ihan läheltä, niin näitä Filippa K:ta ja tietysti sitten nämä isot klassikot, nämä H&M ja IKEA ja kumppanit. Niillä on hienosti se paketti kasassa ja menee vauhdilla eteenpäin. Se myös kääntyy niin kuin liiketoiminnaksi. Että suomalaisilla on toisaalta taas vähän sitä, että saattaa olla se visuaalinen konsepti aika hieno ja napakka, mutta se ei oikein käänny sit liiketoiminnaksi. Se jää vähän semmoiseksi niin kuin ohueksi piikeksi ja pienen porukan niin kuin kiinnostuksen kohteeksi. Kyllä se ehkä näkemys siitä, että ehkä suomalaiset on vähän tämmöisiä hirveän rationaalisia siinä, että katsotaan hirveän semmoisia käytännönläheisiä asioita. Ja sitten niin kuin brändit ja malliston kilpailukyky ja mielikuva-asiat, asiakaskokemukset, tämän tyyppiset jutut, ne on vähän hankalia, ne on vähän abstrakteja juttuja. Ja ehkä se ruotsalainen diskuteeraaminen sopii paremmin siihen, että keskustellaan näistä vähän hankalimmista asioista. Suomalaiset menee aika suoraviivaisesti numeroihin ja vähän ehkä menee niiden taaksekin siinä, että niihin on helppo mennä. Että ne on konkreettisia juttuja, josta pystyy selkeästi sanomaan, että onko mikä suunta on hyvä. Mutta sitten vaikka investoinnit brändiin, niin siinä pitää pystyä katsoa vähän pitemmälle ja tehdä niin kuin
suunnitelmat tuonne muutaman vuoden päähän, että niin kuin se alkaa kääntyä rahaksi. Kyllä se on hirveän olennainen. Kyllä se niin kuin sosiaalisessa mediassa niin kaikki on läpinäkyvää, ja jos se johto on siinä mukana, niin sit se on aika ohkasta. Et kyllä sieltä ihan ylhäältä lähtee. Et kyllä siellä pitäisi olla ensinnäkin ymmärrys siitä, että se on niin kuin osa sitä asiakkaiden kanssa keskustelemista siitä firmasta, kaikkea sitä viestintää, mitä firmasta tulee ulos. Et se on niitä semmoisia kohtaamispisteitä, mitä firmasta ulospäin, niin kyllä se johdon rooli on siellä iso ja sillä on iso merkitys. Sitten ehkä just siinä on myös tämä niin kuin sosiaalisen median merkitys liiketoiminnalle, niin se suora viiva siitä, niin se on joskus vaikea osoittaa. Ja se on myös yksi, mikä tekee sitten niin suomalaisten firman johtoryhmille joskus vähän hankalaa. Että ei nähdä sitä, että siitä niin kuin se polku olisi suoraan eteenpäin. Että siinä on tekemistä. Mutta just nämä tämmöiset vähän niin kuin uusille toimialoille tulleet firmat ja varsinkin tämmöisille digitaalisille aloille olevat suomalaiset firmat, ne on siinä aika pitkälle aika hyviä. Kyllä musta suomalaiset osaa markkinoida, mutta ehkä just se semmoisen niin kuin elämyksellisen markkinoinnin linkkaaminen, että se kaikki digitaalinen maailma ja se kivijalkamaailma, niin se hengittää samaa visiota. Se olisi niin kuin yhtä puuta, niin siinä on paljon tekemistä. Ja kyllä mä luulen, että suomalaiset ihan hyvin markkinoida osaa, mutta ehkä just sen niin kuin merkitys sille liiketoiminnalle. Ehkä me kanssa vähän tuijotetaan aika paljon niin kuin tuotteisiin ja ajatellaan, että tehdään ylivoimainen tuote ja viedään sen messuille, niin alkaa tapahtua. Mutta että sen niin kuin kokonaisuuden rakentaminen, niin siinä on niin kuin paljon tekemistä. No musta siinä on niin kuin pari juttua. Yksi on tämä elämyksellisyys, mikä musta on ihan joo. Että se, että miten me ollaan kivijalassa, niin se näkyy myös kaikessa muissa kohtaamispisteissä. Niin kuin se on vaikea erottaa digitaalista maailmaa ja kaikkea muuta, että se pitäisi niin kuin olla kaikki yhteneväistä ja se story pitäisi olla samanlainen ja looginen, oli kanava mikä tahansa. Sitten toinen iso pointti musta on se, että niin kuin me ollaan totuttu kisaamaan täällä niin kuin keskenämme aika pienessä hiekkalaatikossa. Et nyt me niin kuin kisataan globaalien firmojen kanssa, että se niin kuin kilpailuasetelma on toisellaan. Se on niin kuin monille niin kuin en voi sanoa ehkä järkytys, mutta sitä ei oikein tajuttu vielä, että me ei kilpailla enää niiden vanhojen kolmen kilpailijan kanssa, kun aikaisemmin ollaan kilpailtu vuosikausia. Se on toinen iso juttu siinä.